Tervetuloa Rastaan Taipaleen kampuksen virtuaaliseen avajaisjuhlaan. Valitettavasti meillä ei ollut mahdollisuutta kutsua teitä vierailemaan näissä uusituissa tiloissa, mutta toivottavasti teillä on tämän vuoden aikana mahdollisuus tulla käymään ja toteamaan, kuinka hieno ja upea kokonaisuus Rastaan Taipaleen kampus on. Rastaan Taipaleen kampus on perustettu vuonna 1994 ja siellä on toteutettu ammatillista koulutusta heti siitä alkaen. Mutta nyt tässä uudistuksen myötä sinne on tullut lisää tilaa, eli tilaa tuli kaiken kaikkiaan noin 2500 neliöä ja toiminta on kasvanut ja laajentunut. Myös koulutustarjontaa ollaan uudistettu, eli Rastaan Taipaleella koulutusaloina tällä hetkellä toimii kone- ja tuotantotekniikan koulutukset, rakentamiseen liittyvät koulutukset, talotekniikkaan liittyvät koulutukset, pintakäsittelyyn sekä sitten myös suomen kielen ja kotoutumiseen liittyvät koulutukset. Eli monipuolinen koulutustarjonta niin nuorille kuin aikuisille. Ja näiden alojen osalta voi todeta, että Etelä-Pohjanmaa tarvitsee osaavaa työvoimaa näille aloille. Tässä juhlassa kuulemme juhlapuheita Rastaan Taipaleen rakennusprojektista sekä siis sitten myös näette, että minkälaiset nämä uudet tilat on. Toivon teidät oikein lämpimästi tervetuloa tähän virtuaaliseen juhlaan. Tervetuloa Sedu Rastaan Taipaleen T-taloon. Täällä opiskelevat kohtauspalvelualan opiskelijat ammattitutkintoa ja perustutkintoa. Tervetuloa tutustumaan Rastaan Taipaleen uudistettuihin tiloihin. Tervetuloa tänne Rastaan Taipaleen vauhdittamoon. Tervetuloa, täällä me ääreen. Meillä täällä T-talossa on uudistetuissa monitoimitiloissa tällä hetkellä oiva-opintoja menossa. Myös kielikoulutukset maahanmuuttajataustaisille opiskelijoille käyttävät näitä tiloja. No niin, ammattikoulu hitsaajan mitalli. 2 päivää hitsaaja ja 3 päivää suomikieli. Hyvä juhlaväki, Rastaan Taipaleella on vihitty edellisen kerran käyttöön 15. päivä syyskuuta 1995. Tuolloin nämä tilat rakennettiin pääosin opiskelijatyönä, suunnilleen rakennus per vuosi vauhdilla. Rakentaminen aloitettiin heinäkuussa 1991, jolloin tämä tontti oli vielä metsänä. Rakennuttajana toimi tuolloin Seinäjoen aikuiskoulutussäätiö ja myöhemmin kiinteistön omistajana on ollut välillä pitkään Seinäjoen kaupunki. Tällä hetkellä Seinäjoen koulutuskuntayhtymän tavoitteena on vähentää kiinteistömassaa meneillään olevien vuosien aikana vähintään 25%.
Tämä tarkoittaa muun muassa uusien tilojen rakentamista, olemassa olevien tilojen korjaamista, rakennusten purkamista ja vuokratiloista luopumista kaikissa Serun toimipisteissä. 12.9.2016 yhtymävaltuusto päätti, että se hyväksyy Seinäjoelle suunnitellun kolmen kampuksen mallin, siten että päätoimipiste tulee olemaan Kirkkokadun yksikkö ja muut toimipisteet Törnäväntie 24 ja Rastaantaival 2. Samalla valtuusto päätti muun muassa valtuuttaa yhtymähallituksen käynnistämään Seinäjoen kaupungin kanssa Koulukatu 41 kiinteistön myyntineuvottelut sekä valtuuttaa yhtymähallituksen käynnistämään Seinäjoen kaupungin kanssa selvityksen Rastaantaipaleen lisärakentamismahdollisuudesta ja lisärakennustarpeesta. Edelleen viranhaltijat valtuutettiin käymään Seinäjoen kaupungin kanssa neuvottelun Koskenalantie 17 kiinteistön myymiseen Seinäjoen kaupungille liittyvän esikauppakirjan aikataulusta ja aikataulun siirtämisestä. Ennen edellä mainittua yhtymävaltuuston päätöstä tehtiin useita vaihtoehtoisia selvityksiä muun muassa tilojen sijaintipaikoista ja olemassa olevien tilojen kunnosta. Rastaantaipaleen hankesuunnitelma valmistui helmikuussa 2018 ja toteutussuunnittelu voitiin aloittaa elokuussa 2018. Kolmen kampuksen suunnittelijat saivat Rastaantaival 2 urakka-asiakirjat valmiiksi tammikuussa 2019 ja urakkatarjoukset saatiin pian sen jälkeen maaliskuussa. Ja yhtymähallitus teki urakoitsijavalintapäätökset 19.3.2019 ja sen jälkeen urakkatarjoukset oli tarkoituksena allekirjoittaa 4. huhtikuuta. Yhtymähallituksen urakoitsijavalintapäätöksestä tehtiin kuitenkin oikaisuvaatimus pääurakan osalta ja samasta asiasta tehtiin valitus myös markkinaoikeuteen. Markkinaoikeus hylkäsi tehdyn valituksen päätöksellään 29. päivä lokakuuta 2019 ja se tuli lainvoimaiseksi joulukuussa. Urakkasopimukset voitiin lopulta allekirjoittaa 9. päivä joulukuuta 2019 noin 8 kuukautta alkuperäisestä aikataulusta myöhässä. Onneksi silloin talvi oli leuto ja vähän luminen. Vaihtokirja Koulukatu 41 ja Rastaantaival 2 välillä on allekirjoitettu joulukuun lopulla 2019 ja nyt siis Rastaantaipaleen kiinteistö on kuntayhtymän omistama. Tämän rakennushankkeen aikana 3 rakennusta laajennettiin yhteensä 2530 kerrosneliömetriä ja kaikkia rakennuksia peruskorjattiin sen lisäksi yhteensä 1630 kerrosneliömetriä. Ja lisäksi piha-alueelle rakennettiin 136 uutta autopaikkaa. Ja tämä rakennusinvestoinnin loppusumma oli noin 6,4 miljoonaa euroa arvonlisävero 0 tasolla. Ja lisäksi on tehty kone- ja laiteinvestointeja sekä irtaimistohankintoja. Uskon ja toivon, että tämä rakennushanke osaltaan tuottaa teille opiskelijoille ja henkilökunnalle intoa kehittyä ja kehittää uutta toimintaa. Tärkeää on myös, että tilat pidetään niin käyttäjien kuin omistajankin taholta hyvässä kunnossa seuraavat vuosikymmenet. Rakennusoikeuttakin tälle tontille jäi vielä yli 11 000 kerrosneliömetriä. Toivon teille kaikille oikein hyvää vihkiäisjuhlaa sekä onnea ja menestystä näiden tilojen käytölle. Oikein paljon tervetuloa Talotekniikan uusiin tiloihin. Näihin tiloihin ollaan päästy aikuisten ja nuorten kanssa viime vuoden elokuussa ja taustalla tuossa nyt tehdään mustan rautaputken ja kupariputken yliheiton harjoituksia sekä kaukolämmön alaajokeskuksen töitä. Olen Jorma Keski-Kiikonen ja firman nimi on arkkitehti- ja insinööritoimisto Motivi Oy. Meitä on 4-5 henkeä
tehdään arkkitehtisuunnittelua, pääasiassa julkisia rakennuksia ja hieman asemakaavoitusta. Pääpaino on ollut nyt tällä erää koulut ja terveyskeskukset ja sitten kaikkia muuta mukavaa. Tanssisali on nyt parasta aikaa myös menossa, että ihan laidasta laitaan saadaan tehdä töitä. Ajattelin tässä kertoa oikeastaan kolmella neljällä vaiheella, eli historiasta aluksi, koska olen ollut ihan alusta saakka mukana tässä hankkeessa jo ihan sen perustamisajoista lähtien. Ja sitten suunnittelusta ja se tietysti tämä laajennusvaihe, joka nyt siellä on toteutunut. Ja sitten vielä vähän suunnittelun muutoksista, koska tämä on ollut aika pitkä aika, 30 vuotta, kun on alun perin ihan lähtenyt tämä koko hanke liikkeelle. Eli parataan tuon historiaan. Pulkkisen Matti oli rehtorina silloin ja oli kysymyksessä Seinäjoen ammatillinen aikuiskoulutuskeskus, eli aikuiskoulutuksesta tämä on lähtenyt liikkeelle. Ja hänellä oli sellainen visio, että kaikki tehdään oppilastyönä suunnittelusta lähtien, jonka minä sitten tein. Ja sain siitä sitten diplomityön myös, että se on ollut minun opinnäytetyöni Oulun yliopistossa. Ja sitten myös hänellä oli idea, että tämä koko rakennus rakennettaisiin mahdollisimman paljon oppilastyönä. Eli muuraukset, laatutukset ja kaikkea tällaista. Tosin raskas työ, eli betonielementit ja nämä kantavat osuudet tietenkin piti teettää muualla, tilata muualta. Sitten tämä jatko, eli kun sain diplomityön tehtyä ja valmistuin arkkitehdiksi, niin vuonna 1990 suunnin piirtein päästiin jatkamaan tätä varsinaista rakennuksen suunnittelua. Ja silloin olin Motivi Oy:n palveluksessa jo, eli meitä oli 4 kaveria, jotka perusti tämän firman. Siitä ei sen enempää. Eli tuossa vähän taustoja. Sitten voi tässä vähän käydä läpi sitä suunnitteluideaa, mikä meillä oli silloin alun perin tälle koko kampukselle. Tämähän on hyvin merkittävä kohde. Joku ammattilainen jopa minulle todennut, että vetää vertoja Aalto-keskukselle. Eikä tässä oli vähän ylimääräistäkin, mutta kuitenkin kertoo, että meillä on hieno hanke täällä Seinäjoella. Sitten näitä suunnitteluperiaatteita. Eli tämä tontti on erittäin otollinen rakentamiseen, kalliopohjaa. Harvoin löytyy Pohjanmaalta sellaisia näin hyviä pohjia. Rakennus. Ja siellä oli myös kalliopintaa, jota sitten tietysti arkkitehtinä halusin säilyttää mahdollisimman paljon. Ja nytkin siellä näkyy tämä kalliomuodostelmat ja paljon näitä kalliolohkareita, joita on hyödynnetty tässä pihasuunnittelussa ja sen rakentamisessa. Sitten periaatteesta. Eli meillä tullaan suoraan pääovelle ja tavoitteena oli, että sen varmasti jokainen löytää. Eli hallintorakennuksen pääovi pitäisi löytyä heti, kun tullaan tontille sisään ja on paikoituksen jätetty autot. Siitä kävellään sisäänkäyntiin ja isoon aulaan. Aulalla meillä oli tarkoituksena se, että se olisi tällainen vähän vau-ilmiö. Eli isoja lasipintoja, korkeutta, väriä, tiiltä. Ja ajatuksena se, että kun opiskelija tulee tänne sisään, niin hän heti havahtuu, että onpas mahtavaa, täällä varmaan saa hyvää opetusta. Eli pyrittiin luomaan tällainen opiskelijamieleinen ympäristö. Eli päärakennukseen sijoittuu ruokasali, hallintotilat ja myös auditorio. Ja siitä kun mennään läpi rakennuksen, päästään, me käytiin sellaista alun perin nimeä kuin miespiha, eli vähän tällaista talonpoikaisajattelua oli. Eli sisäpiha on autoton ja siitä päästään jokaiseen opetusrakennukseen. Ja siellä on metalliosasto, rakentamisen puoli ja sitten TT-taloksi nimetty rakennus. Ja niissä sitten tietysti opetetaan
näitä aineita. Jokaisessa rakennuksessa on periaatteena, että meillä on iso halli ja sen ympärillä näitä opetustiloja, WC-tiloja, luokkatiloja ja tietysti myös opettajien tiloja. Eli sillä massottelulla saatiin tämä iso halli, korkea halli, soveltumaan siihen ympäristöön aika mukavasti. Eli korkeus, niin kun, vaikka meillä on korkea halli, niin sitten saatiin reunoille matalampia osia, niin tämä ei näyttänyt niin korkealta ja isolta kuin se todellisuudessa on. Sitten tämä oli aika mielenkiintoinen työ, oikeastaan arkkitehdin toivekohde. Aika lailla vapaat kädet ja vielä tuo opiskelijatyön osuus, eli siellä on isona asiana tuo tiilen käyttö. Pääosa tiilistä on ihan normaalia tiiltä, mutta on myös tällaista pyöristettyä tiiltä. Ja näitä eri asentoihin laittamalla saatiin tämmöisiä aika mielenkiintoisia tiloja, ovikaaria, ikkunan pieliä. Ja näillä luotiin se oma arkkitehtoninen ilme. Mielestäni materiaalit on erittäin kestäviä. Tiili tietysti vanhenee kauniisti, se pitää aina muistaa. Tosin jotain puhdistusta varmaan vaatii. Ja sitten sisäpuolella on hyvin paljon laattapintoja lattioissa ja sielläkin myös tiilipintaa. Eli hyvin tällaisia kestäviä materiaaleja. Sitten meillä oli silloin logona tällainen aikuiskoulutuskeskuksen oma logo, hänen kolmio muoto. Ja sitä pyrittiin sitten myös täällä tuomaan jossakin esille. Ja värikin tuli muuten siitä, tämä sininen väri, jota on näissä jokaisen rakennuksen sisäänkäynnissä on tämmöinen lasilyhty tavallaan, jonka läpi tullaan niin opetustiloihin. Myös tuoli siellä tehtiin varta vasten tätä kohdetta ja siinäkin oli tämä logo yhtenä merkkinä. Varmaan löytyy vieläkin sieltä käytössä. Aika raskas tuoli kyllä, mutta kestävä. Siinä varmaankin tuo suunnitteluosuus. Ja sitten, niin, tuosta voisi vielä mainita, että tässä oli aika suunnitteluvaiheessa alkuun, oli aika räväköitäkin ideoita. Heitin muun muassa sellaisen idean, että päärakennus tehtäisiin lasista pyramidimuotoon. Mutta nyt jälkikäteen voisi todeta, että onneksi ei toteutunut. Siinä olisi voinut olla näitä teknisiä ongelmia tai ainakin olisi vaatinut korjausta. Tosin nykyään niitä tehdään, että oikeastaan, jos se olisi tehty, niin olisimme aikaamme edellä noin 30 vuotta. Sitten toi laajennusosa, eli on hienoa, että tämä rakennus, että siellä ei pureta, niin kuin hyvin yleistä on nykyään, että puretaan vanha rakennus, jossa on jotakin sisäilmaongelmia, vesivahinkoja ynnä muuta, ja usein todetaan, että peruskorjaus maksaa hyvin lähelle uudishintaa. Täällä ei onneksi ole sitä. Meillä on hyvät rakennukset. Ja laajennuksia tehtiin melkeinpä joka rakennukseen ja myös peruskorjausosioita. Eli näille rakentamisosiolle ja metalliosiolle tehtiin lisähalli molempiin. TT-taloon tehtiin hyvin pieniä peruskorjauksia, jotain osastoja sinne vaihtui. Ja päärakennukseen laajennettiin ruokasalia. Ja tuosta suunnittelusta voisi vielä sen, että siinä on tavallaan kaksi vaihtoehtoa, että miten lähdetään laajennusta toteuttamaan. Joko tehdään ihan aivan erilainen, täälläkin olisi voinut olla ihan täys lasirakenne, mutta kuitenkin haluttiin, ja mun oma mielipide on se, että kun on näin iso kohde, niin me voidaan ilman muuta lähtee vanhoilla teemoilla, tiiliä ja holvia ja samaa teemaa kuin se alunperäinen on. Että siitä tuskin hetken päästä kukaan tietää, mikä on laajennusosa. Tämä oli se periaate, että katsottiin siinä hyväksi. Sitten tässä 30 vuoden aikana on suunnittelu muuttunut aika lailla. Eli silloin vielä piirrettiin paljon tussilla. Tosin tämä oli jo sitä vaihetta, että ruvettiin käyttämään AutoCADia ja koneita apuna.
Ja tässäkin oli sellainen tilanne, että lähdettiin ihan käsin piirtäen liikkeelle, mutta sitten jo suunnittelun vaiheen aikana otettiin kädit käyttöön ja muun muassa Nivalan Antti, joka silloin oli lukiolainen vielä, niin piirsi meille mallinsi näitä rakennuksia. Tässä varmaan on pääpiirteissään tätä historiaa ja nykypäivää ja laajennusta. Kiitokset ja toivotan onnea uudelle koululle vihkiäisjuhlan merkeissä ja toivon, että rakennus kestää yhtä hyvin kuin tähänkin saakka. Kiitos. Tervetuloa Rastaan muuraus- ja laatoitustyösaliin. Hyvä juhlaväki, minulla on kunnia tuoda tähän virtuaalijuhlaan koulutuksen järjestäjän Seinäjoen koulutuskuntayhtymän Sedun tervehdys. Arvoisa juhlaväki, on selvää, että huhtikuussa 2021 kaiken keskiössä ovat ammattiin opiskelevat nuoret ja aikuiset. Juuri teitä varten virallisesti käyttöön vihittävä Rastaan taipaleen uudistettu kokonaisuus on tehty. Suunnittelu ja rakentaminen on toteutunut opetuksen ja opiskelun ohessa. Tästä syystä yllätyksiä on matkan varrella varmasti riittänyt ja lähes kaikilta on vaadittu sopeutumista. Kiitettävästi kaikesta on selvitty. Onneksi Sedulla on yhteistyökumppaneina suunnittelun ja rakentamisen rautaisia ammattilaisia, jotka ovat klaaranneet karikkoja. Siitä kuuluu iso kiitos. Rakentamispäätöksen maaliin viemisestä kuuluu iso kiitos myös Sedun maakunnalliselle luottamusorganisaatiolle ja koulutuskuntayhtymän asiantuntevalle virkamiehistölle, niin tässä yksikössä kuin ylimmällä tasolla. Menestyksellisen opiskelun edellytykset ovat lopulta yksinkertaiset. Koulutuksen järjestäjien tulee huolehtia, että koulutusresurssit ovat riittävät ja yksilölliset opintopolut ovat mahdollisuuksien mukaan joustavia. Meidän tulee kannustaa opiskelijoita jatkuvan opiskelun ajatteluun ja oikeaan asenteeseen. Keskeinen osa resurssien riittävyyttä ovat opettajien ja tukipalvelujen henkilöstön viihtyvyys, terveys ja motivaatio. Näiden tekijöiden merkitystä ei voi liikaa painottaa. Toivon, että tältä osin edistystä on saatu uusien tilojen myötä. Ainakin tähän haasteeseen on ollut halua vaikuttaa. Tässä juhlassa on ilo todeta, että onneksi Sedu ja Seinäjoen kaupunki löysivät yhteisen tahtotilan ja sen myötä Sedu aikoinaan sai vaihdossa tämän Rastaan taipaleen itselleen. Sedulla on laajalti tavoitteena keskittää oppilaitoksia kampusmaisiin kokonaisuuksiin, joka osaltaan luo mahdollisuuksia uudelle toimintaympäristölle. Tämän projektin myötä minä luotan siihen, että tulevaisuuden opetussuunnitelmien ja koulutusmuotojen raja-aitojen muutoksiin ollaan täällä Rastaan taipaleella valmiita, koska yritysten ja oppilaitosten yhteistyötä pitää jatkuvasti kehittää. Valitettavasti ikävät reunaehtonsa kaikille tuleville hyville pyrkimyksille tuovat Suomen valtion rahoituspohjan kaltevuus ja mahdolliset ikävät yllätykset oman toiminnan puitteissa, esimerkiksi rakennusten kunnossa. Ilmeisesti rakentaminen ja korjaaminen ei lopu koskaan. Täällä Etelä-Pohjanmaalla on yhdessä kurkotettu rohkeasti tulevaisuuteen, tiedostaen samalla, että oppimisen ja opetukseen vaikuttavat samat perustavanlaatuiset voimat, jotka ovat ennenkin vaikuttaneet. Hyvä juhlaväki, Sedun erityisenä painopisteenä ovat olleet opetuksen sisällöt. Näin pitääkin olla. Katse pitää pysyä pallossa, sillä kampuksen käyttöönotto ja vihkiäiset eivät ole minkään loppu. Enintään voimme puhua alun lopusta. Hyvä juhlaväki, mitä odotamme valmistuvilta opiskelijoilta? Tietenkin toivomme erinomaisia ammattimiehiä, jatko-opiskeluun sijoittuvia nuoria, jotka opiskelun aikana ja sen jälkeen palaavat rikastuttamaan alueen elinkeinoelämää ja tuottamaan laadukkaita palveluita meille kaikille. Valmistuneiden työpanos voi sijoittua yksityiselle sektorille tai esimerkiksi kuntapuolelle tai jopa kolmannelle sektorille.
Tulevaisuudessa tarvitaan yhä enemmän joustavia moniosaajia. Arvoisa juhlaväki, tälle tontille on rakennettu paljon tiilestä ja se näkyy. Rakennukset, kuten tämä oppilaitos, rakennetaan ja saneerataan yleensä tietyssä järjestyksessä. Yksinkertaistettuna voi sanoa, että tiiliä ladotaan toistensa päälle ja erityisesti kulmakivet ovat tärkeitä. Tällä samalla tavalla voi ymmärtää myös oppilaitoksen tehtävän ja merkityksen. Nimittäin todellisen merkityksen rakennukselle tuo se, millaista työtä siellä tehdään, miten siellä yhdessä eletään. Te, opettajat, henkilökunta ja opiskelijat, olette eläviä tiiliä. Raamatun sanoen oikeita kulmakiviä. Luottamusta tulevaan vahvistaa lukuvuoden hakijatiedot. Katsoin tuoreita tilastoja Rastaantaipaleen kohdalta opintopolusta maaliskuussa ja sieltä kohtaa ensisijaiset hakijat. Toki muitakin koulutukseen voi olla tulossa. Näin, että kone- ja tuotantotekniikkaan oli hakijoita 27, talotekniikkaan 5, rakennusalalle 33, pintakäsittelyyn 23. Näihin lukuihin lisätään tarjottava täydennys ja lisäkoulutus työssäkäyville ja työttömille sekä oppisopimuspalvelut. Voidaankin todeta, että Rastaantaivalla on nimenä enteellinen. Täällä saa melko vapaasti lentää omien kykyjen ja innostuksen lähteiden perässä. Lentomatka eli taival on tärkeä, ei niin varsinainen päämäärä. Kouluttautuminen on siis jatkuvaa, eikä sen tarvitse aina olla lyhin, niin sanottu linnuntie. Hyvä juhlaväki, iloitaan ja nautitaan uudesta. Ollaan positiivisella mielellä. Toivon kaikille vihittävässä uudessa ja hienossa oppimisympäristössä kullekin tarpeensa mukaan luovuutta, muutoskykyä, uteliaisuutta, valppautta, viisautta sekä voimaa opiskeluun ja työhön. Arvoisa juhlaväki, me kaikki tiedämme, että Rastaantaipaleella on arvokas ja arvostettu menneisyys. Rastaantaipaleella on luja kallioinen pohja, josta se ponnistaa. Tänään vihimme arvokkaaseen käyttöön uudistuneen Rastaantaipaleen. Tavallaan vihkimisellä haluamme suojata Rastaantaivalta ja sen kaikkein arvokkaimpia, ihmisiä, kaikelta pahalta ja toivoa hyvää. Ja varmasti Rastaantaipaleella tulee olemaan hieno tulevaisuus. Ja sellainen tulevaisuus, joka osaa varmasti myös yllättää positiivisesti. Vielä kunhan maltamme ajatella toiveikkaasti, niin sillä on taipumus myös toteutua tekoina. Tämän kaiken positiivisen kehityksen tukena Sedun luottamusmiehet haluamme toki olla. Lopuksi vielä kerran. Mielekästä ja onnellista tulevaisuutta teille kaikille, jotka tätä uudistettua Rastaantaipaleen kokonaisuutta käytätte ja täällä liikutte. Tervetuloa tutustumaan meidän uusiin tiloihin tänne Rastaantaipaleelle. Minun nimeni on Mika Hämäläinen ja toimin tässä kohteessa pääurakoitsijana. Siis yrityksemme rakennustoimisto ja suunnittelutoimisto Hämäläiset on kohteen pääurakoitsija. Minä olen sen yrityksen toimitusjohtaja sitten. Ja mun työt on olleet siinä kohteessa lähinnä näitä sopimusteknisiä eli lisä- ja muutostöiden käsittelyä. Tästä kohteesta sen verran, että se laskenta-aika oli sellainen, jolloin meillä oli kaikki resurssit käytössä, eli meillä oli todella vähän töitä. Ja sitten muutenkin se oli lähtökohtaisesti haastava, se oli laajuuden, aikataulun suhteen ja lisäksi kohteen P1-rakentamistapa lyhensi loppupäästä kirjattua rakentamisaikaa ja oli lisäksi haastava toteuttaa toimivissa tiloissa. Kohteen siis piti alkaa parhaaseen kevätaikaan, mutta koska oikeudenmukaisuuden periaatteet eivät ole kaikille selviä, hanke siirtyi valituksen johdosta sydäntalveen pahimpaan mahdolliseen aloitusaikaan. Rakennusalalla on valitettavasti lisääntynyt trendi nähtävissä valitusten tehtailussa markkinaoikeuteen,
Ja tämä johtuu siitä, että valittaminen on liian halpaa ja häviämisestä on tuskin olemattomat seuraukset. Kun taas hankkeen tilaajalle seuraukset valituksesta voivat olla jotain, mitä ei voi rahassa mitata. On selvää, että valitus kannattaa tehdä, kun on oikeasti kokenut vääryyttä tarjousvaiheessa ja sitä varten markkinaoikeus on olemassa. Mutta jos ei ole, niin ei muuta kuin nostaa housut niistä nenään ja keskittyy seuraavaan kohteeseen. Tästä syystä siis työt viivästyivät noin 8 kuukautta ja kevään sijaan työt aloitettiin joulukuun 8. päivä 2020. Tilaajan ja meidän onneksi talvi oli poikkeuksellisen leuto, mutta kuitenkin siirtyminen ajasta vaikeampaan lisäsi tilaajan kustannuksia ja aiheutti urakoitsijoille lisää aikataulupaineita. Kohteessa noudatettiin kuivaketju 10 periaatteita. Tämä ei ole periaatteessa uusi asia rakennusalalla, mutta nyt kun se on kirjattu opetusmateriaaleihin, niin se on hyvä, sillä se sitä kautta siirtyy kaikkien rakentajien tietoisuuteen. Mutta käytännössä se kuitenkin tarkoittaa hyvää rakentamistapaa. Ja tällaisilla menetelmillä me saadaan rakennusalan aihettakin huonoa mainetta parannettua. Toteutus laaja-alaisessa ja monimuotoisessa kohteessa ei olisi mahdollista ilman hyvää suunnittelua. Laskenta-asiakirjat olivat melkoisen valmiit. Pientä säätöä tarvittiin matkan varrella, kuten poikkeuksetta kaikissa rakennusurakoissa on. Mutta hankkeen etenemisen kannalta tärkeintä suunnittelua tehtiin työmaaparkissa, jossa luki päällä työmaatoimisto. Meidän mestarit Nurmela, vastaava työjohtaja, Tuominen, työmaamestari ja myös Keskilusa, joka työjohtoharjoittelijana otti isoa roolia, tekivät suunnattoman määrän tunteja suunnitellessaan työmaan etenemistä siten, että työ menisi kitkatta maaliin. Siis suuri kiitos heille suunnattomasta venymisestä silloin, kun sitä tarvittiin. Ja samaa voi sanoa kaikista niistä työntekijöistä, jotka työmaalla tekivät töitä. Suunnatonta venymistä. Loppukiireiltä ei silti vältytty, eikä siltä olisi voitu välttyä mitenkään kyseisen aikataulun puitteissa. Kohde saatiin luovutettua kuitenkin tilaajalle siten kuin he sen tarvitsivat, mikä on onnistumisen merkki. Myös laadusta ei annettu periksi, vaikka kiire painoi. Tässä kaikessa oli valtavana apuna tilaajan todella joustava, ymmärtävä ja nopeisiin päätöksiin pystyvä organisaatio. Ilman heidän rohkeaa panosta hankkeeseen se olisi jäänyt jo alkumetreille. Tämä osoittaa sen, että miten iso se merkitys osapuolten yhteistyöllä rakennushankkeessa on. Jokaisen panos on tärkeä silloin, kun se vie hanketta eteenpäin. Ja niin vain sedulaiset pääsivät uusiin tiloihin oppimaan rakennusalan ja metallitekniikan keittiöpuolen oppeja ja tekniikoita. Ja osa rakennusalan opiskelijoista olikin mukana harjoittelemassa rastaan taipaleen työmaalla. Teillä on koulussa hyvää materiaalia. Koulusta otetaan perusopit, kuten aina, ja työmaalta loput. Minä kiitän, kumarran, nostan hattua korkealle kaikkien niiden edessä, jotka tätä projektia olivat viemässä eteenpäin. Tervetuloa Rastaan taipaleen metallin tiloihin!